Paksu jarkkus ja keltaisen kanssa virkoon. Henri vähän lähemmän. Hyvä Jasper. Tunnunta 9. Joo. Kiroilusta kieltä. Ei mitään. Ei mitään. Ei mitään. Mulla on parempi kiva kuin kokeile suora. Ei oo. Tosi ärsyt. No mitä? Vittu. Se on vittu tiukka. Hyvä palaus. Tuomari haluaa ilmeisesti tähdeksi. Tuomari haluaa loistaa. Se ja noin. Voidaan mun vika kohdalla. Toinen ensin, ensin. Joo, joo just. Siitä ehtii. Tuosta on helppo vetää. Toni. Vero OP! Oops. Oppa hei! Kaka! Ei kuin hyvä pallo. Yri. Sonnesta äskissä. Mitä se oikeesti? Toi takana pari hei. Samuli! Samuli sulla takana. What? Venno, what? Tossakin jotenkin outo toi, että pallo pelataan ylös, niin se puolustuslinja jää makaa sinne omalle alueelle. Nostas vaan! Mitä vain väliä, vaikka siellä takana on 100 miestä, paitsi jos taas on pakko. Mitä väliä? Niin, niin. Teillä ei ole paitsiolinjaa, mitä te voisitte vielä pelata oikein. Koti! Lue, lue, lue! Hyvä Juppe! Juppe, Pekka! Ei siitä ole mitään oikein. Hyvä päätös. 18. Risu! Kuka painet? Ose Mikko vähän on. Just noin. Vaikka. Ei mitään muuta ihmeellistä ollut säädä. Yes, Hinkku, Hinkku, oliko siinä hieno puolen vai? Tosi hienosti levitetty. Niin, nilkalla tuolta. Pallo oli siinä. Mitä me ollaan harjoittaneet? Tämä on niin kuin JJK, tosi hyvä toi pakan levitys ja sit tähän laidaan. Iskalle, mennä sit saunaan tekemään. Oot vähän tasoeron. Osu vaan. Pitäis olla äijä. Lähelle, lähelle! Itseasiassa taisi olla. Miksei sitä seurannut? Ei ne saa ikinä edespa mitään tilannetta, jos ei nyt nosta tuota linjaa. Jumala paljon. Vaihtaa tuon 29 johonkin kärkeen pelaamaan, kun se ei jaksa juosta. Mä olen 26 tuonne virtaan. Hyvä Juppe!
Hienoki! Kaikki vastustajat on just voi sanoa, että se tuli kuva. Se tuli kuva. Dead body.